TI-koulutuksen tavoite on tuottaa meidän opiskelijoista täysverisiä IT-ammattilaisia. Sitten toinen tavoite on yhdistää näihin opintoihin kokonaan toisen tyyppisiä opintoja ihmistieteistä, jotta tulee sellainen laajempi maailmankuva ja ymmärrys siitä, että mihin niitä IT-järjestelmiä kehitetään. IT-tiedekunnassa opiskelu on monipuolista ja aika joustavaa. Luennot videoidaan, joka tarkoittaa sitä, että jos itse ei vaikka pääse fyysisesti osallistumaan johonkin luennolle, sen voi katsoa sitten omaan tahtiin myöhemmin. IT-tiedekunnassa opetus on teoreettisten luentojen lisäksi myös välillä todella käytännönläheistä. Mä oon komponenteista kasannut tietokoneen. Sen jälkeen siinä mulla on ollut käsissä toimiva tietokone. Mietiskelen, että miten ja mikä musta tulee isoon ja miksi täältä valmistuu. Mulle vastattiin, että täällä opitaan oppimaan. Ja se on ollut todella hyvä, koska sitähän se IT-ala on. Mun ura on mennyt aika silleen, että mä oon todella monessa projektissa toiminut ja mä oon tehnyt määrittelyä, suunnittelua, toteutusta, testausta. Mä tykkään just siitä, että mä pääsen opiskelemaan uutta asiakassubstanssia ja kaivamaan esiin asiakkaalta sen, että mitä me oikeasti halutaan, mitä ne haluaa niin kuin parantaa niiden tekemisessä tällä softalla, mitä me ollaan rakentamassa. Se on niin kuin ollut se rikkaus, mihin mun mielestä yliopistollakin on valmistunut, että sä oot valmis niin kuin kaikkeen. Poikkitieteellisyys, eli mullakin on sivuaineena biologia ja luin sitä, koska se oli mielenkiintoista ja siihen oli mahdollisuudet. Ja mun samaan aikaan aloittaneista ystävistä, niin yksi on käyttöliittymäsuunnittelija, yksi on testaaja, yksi on ohjelmistokehittäjä. He on kaikki naisia, vielä mainittakoon. Ja mahdollisuudet, mitä Jyväskylässä oli justiinsa, kun kampus on pieni, pääset nopeasti pyörällä toiseen tiedekuntaan kurssille, niin se oli niin kuin todella hienoa. Ja täällä oli mahdollista ottaa sivuaineeksi just liikunnan kokeilukursseja, jossa voit tutustua eri lajeihin. Ja se oli mun mielestä tosi hieno rikkaus, että siinäkään ei tarvinnut niin kuin lukita itseään nyt välttämättä, että mä olen tällainen ohjelmistotekniikka. Mä olen tosi flanellipaita päällä oleva nörtti, joka menee vain tietyn polun mukaan, vaan täällä on niin kuin mahdollisuuksia tosi moneen ollut aina. Näin erittäin hyvänä sen, että Jyväskylän yliopiston DI koulutukseen yhdistetään osaamista myös muista tiedekunnista ja hyödynnetään Jyväskylän yliopiston vahvuuksia eri tieteen aloilla, koska digitaalisten ratkaisujen mahdollisuudet ovat yhteiskunnassa suuret, ne ulottuvat kaikkialle ja jotta näitä ratkaisuja saadaan käyttöön, niin se edellyttää osaamista myös muilta alueilta kuin tietotekniikan alueelta. Pidän tätä selkeästi Jyväskylän DI-koulutuksen yhtenä vahvuuksista. Meillä First Beatillä on ihmisiä töissä hyvin eri taustoilta. Meillä on fyysikoita tekemässä algoritmeja koodimuotoon. Meillä on fysiologeja tekemässä sen alueen tutkimusta ja tarkastamassa, että meidän koodi toimii. Meillä on ihmisiä tekemässä mobiilia, ohjelmistokehitystä, algoritmikehitystä. Konseptoinnin kanssa tekee ihmisiä töitä, eli minkälainen tämä tuotekonsepti sitten on, kun se menee asiakkaalle. Tässä esimerkkejä sellaisista erilaisista tehtävänkuvista, mitä meidän sisältä löytyy. Tietotekniikka integroituu syvällisemmin osaksi muita yhteiskunnan toimintoja ja sillä tavoin sitten sitä tietoa pitää olla myös muista yhteiskunnan toiminnoista mukana näiden ratkaisujen suunnittelussa, jotta ne toimivat.